Mietit, kehtaaks kysyä tuosta, että jos me kuitenkin päästä sinne kattoa aineita. Joo, kysy. Joo, mä kysyn. No Sepa, mitkä fiilikset? Me ollaanko tullissa? Mitkä on fiilikset? Fiilikset on jees. Tätä on odotettu ja hypetetty tätä videoa todella pitkään. Siis mun odotukset on, että mä pääsen sukeltamaan semmoseen amfetamiinivuoreen. Vähän niinku Roope Ankka vetelee siellä kultakolikoiden seassa, niin mulla on samat odotukset. Nähdään sit siellä. No. Moi, mä oon Sami Kastikainen ja mä oon Vantaan tutkinnassa niin tutkinnan päällikkönä ja sitten tutkinnanjohtajana. Millä keinoilla te selvitätte, sisältääkö lähetys huumausaineita? No suurin osahan paljastuu niin kuin ihan normaali tullivalvonnan työllä. Siinä on käytössä niin kuin ihan normaalit niin kuin tarkastukset, käytetään huumekoiraa, läpivalaisukoneita ja sitten osittain sitten riskiprofilointia, eli jos on esimerkiksi joku tietty riskimaa, mistä tiedetään, että tulee huumausaineita, niin totta kai sitä valvontaa sitten kohdistetaan siihen, on sitten kyse henkilöliikenteestä tai sitten postiliikenteestä. Tässä pystytään suorittamaan sitten niin kuin ensimmäinen kuulustelu tarvittaessa. Joo. Varsinkin jos kyse on niin sanotusti niin kuin normaali rikoksesta, että ei vaadi muuta kuin sen niin kuin alustavan kuulustelun, niin se suoritetaan tässä ja asiakas saa jatkaa sen jälkeen matkaansa. Mutta sitten jos on vakavampi, niin sit on muita toimenpiteitä sitten tarvittaessa käytössä. Periaatteessa ihan kaikki mahdollinen, että kyllä ne on kekseliäitä kavereita, mitkä haluaa niin kuin huumeita tuoda Suomeen, mutta perinteisiä ehkä niin kuin matkatavaroiden seassa tai sitten matkatavaroiden niin kuin rakenteisiin kätkettynä niin kuin matkalaukkujen sisävuoren sisälle esimerkiksi. No posti ja rahtiliikenteessä tietty ne harvemmin on sen kummemmin niin kuin kätketty, että ne on siellä kirjekuoreja ja pahvilaatikoiden sisällä, mutta ne sieltä sitten paljastuu läpivalaisussa aika usein. Taulujen sisällä on tullut niin kuin kehysten sisälle, kun on verrattu, ja sitten tämä perinteinen niin kuin kirjojen sisällä. Sitten ihan niin kuin laillisen tavaraliikenteen laillisen kuorman seassa tulee myös jonkun verran. Tietty painopiste on siirtynyt niin kun tietenkään, kun ei henkilöitä liiku rajan yli, niin sitten se on siirtynyt sitten posti- ja rahtiliikenteeseen. Joo. Ja tietty tämä niin kun pimeä verkko, niin se kasvattaa suosiota sitten tuolla niin kun laittomien bisnesten osalta, niin sieltä tilaaminen on, jos vähän osaa tietotekniikkaa käyttää, niin se on sinänsä helppoa se tilaaminen. Sä valitset tuotteen ja maksat ja paketti lähtee tulemaan. Ongelmat sitten viranomaisten kanssa niin saattaa tulla jopa vuosien jälkeen sitten. Et vaikka tilaushetkellä tuntuu, että tämähän on helppoa ja riskitöntä, mutta se voi sitten perästä kuulua sitten. Rikoksen vakavuuteen tosiaan siihen vaikuttaa huumeiden osalta varsinkin hyvin paljon se, että mikä huume on kyseessä ja paljonko sitä on. Maahantuonnin ollessa kyseessä, niin se on aina huumausaine rikos, että se ei mahdollista sitä lievempää rikosta, että se käsitellään aina niin kuin esitutkinnassa. Sitten tehdään pöytäkirja ja lähetetään syyttäjälle syyteharkintaa ja sitten mahdollisesti menee sitten tuomioistuimeen asti. Uusien huumeiden osalta ja vaarallisten huumeiden osalta, niin varsinkin ne määrät voi olla hyvinkin pieniä, milloin niin kun siirrytään jo siitä tavallaan perusmuotoisesta huumausainerikoksesta niin törkeäseen huumausainerikokseen. Et sekin tietty on monesti se riski, mitä ei sitten normaali tilaajat niin sanotusti ota huomioon, se, että muutama 10 grammaa jotain huumausainetta, niin se voi olla yhtäkkiä, se on törkeä huumausainerikos ja silloin puhutaan jo niin kuin vankeusrangaistuksesta. Käytännössä kaikkea mahdollista. Kaikki olemassa olevat huumausaineet, niin kyllä tuli niitä takavarikoja. Mutta suosituimmat perinteisesti on ollut tietty kannabistuotteet, eli marihuana ja hasis, amfetamiini, mikä näkyy sitten myös jätevesitutkimuksissakin, mitä tehdään sitten Suomessa vuositasolla. Subutex-tabletit, eli nämä, mitä alun perin keksittiin heroinin korvaushoitoon, niin sen Subutexin käyttö niin Suomessa on hyvin yleistä. Sitten erilaisia lääkkeitä, oli ne sitten huumelääkkeitä tai sitten reseptilääkkeitä, niin niiden maahantuonti varsinkin posti- ja rahtiliikenteessä on erittäin yleistä. Alun perin niitä ei välttämättä ole luokiteltu huumausaineeksi, mutta ne on joka tapauksessa, niiden maahantuonti on kielletty.
Sitten kun niitä alkaa jäämään kiinni, niin sitten ne luokitellaan huumausaineeksi. No sitten siinä käy se, että sitten kun ne kuka niitä valmistaa, niin muuttaa kemiallista koostumusta silleen, ettei se enää olekaan huume. Niitä koko ajan niin luodaan, että se ne vaihtelee jotain niin tiettyä molekyyliä esimerkiksi vähän erilaiseksi, että se taas ei olekaan sitten huume. Se ei ole niin kuin silloin huumausainerikos, vaan se on esimerkiksi lääkerikos tai salakuljetus. Ja sitten kun niistä ei tarkkaan ole käyttäjäkokemuksia eikä sitten niin kuin käyttöannoksia ole tiedossa, niin siinä se yliannostuksen vaara on todella suuri. Käyttäjätkään ei tiedä, miten ne niin kuin vaikuttaa. Damn, I know you granted my pen back. Man, listen, man, I got something to say. Man, listen, you know I got something to say. Man, listen, I always got something to say. Hey, 'cause this type of shit that happens every day. Man, listen, man, I got something to say. Man, listen, you know I got something to say. Man, listen, I always got something to say. Hey, 'cause this type of shit that happens every day. Man, listen. Man, listen. Man, listen. 8-4.